Kiitos Julia ja sanoit, että on ollut ilo olla tekemässä, niin on ollut ilo myös olla seuraamassa. Haluaisin Barnahus-hankkeen puolesta kiittää Suomen sateenkaaripoliisit ry:tä, haluaisin kiittää SETAn erinomaisia asiantuntijoita ja tietysti meidän Barnahus-hankkeen väkeä. Tämä on ollut todella upea sisällöllisesti tämä päivä ja Julia tuossa aloituspuheenvuorossaan jo sanoikin siitä, että tämä sai alkunsa silloin syksyllä, kun meillä oli nuoriin kohdentuvaan seksuaaliväkivaltaan liittyvä webinaari ja sen jälkeen käytiin meidän oman porukan kanssa keskusteluja ja saatiin myös palautetta siitä, että tämä on sellainen aihe, joka ansaitsee oman webinaarinsa ja mun mielestä tämä päivä on hyvin osoittanut, että näin todella on. Eli tässä on tullut itsellekin, olen oppinut myös paljon. Aikaa ei paljon mietin, että mitä mä nostaisin esiin, niin ehkä tässä jäi nyt päällimmäiseksi mieleen tämä Hetan ja Teijan viimeinen osuus ja siinä nimenomaan nämä henkisen väkivallan todistamisen, väkivallan uhan teemat, joista me Barnahus-hankkeessa on puhuttu paljon yleisesti, mutta tässä erityisen hyvin tuli esiin, että millä tavalla nämä näkyy sateenkaarinuorten elämässä ja mitä tavallaan muotoja ne saavat ja millä tavalla meidän palvelujärjestelmän tulisi osin kyllä pystyä parempaan kuin mihin nyt pystymme. Ja Hetan esityksessä oli Euroopan ihmisoikeusvaltuutetun sitaatti, jonka ajattelin, että voisin vielä lukea tässä. Seksuaali- ja sukupuolivähemmistöön kuuluvilla lapsilla on oikeus turvallisuuteen ja tasa-arvoon ja valtioilla on velvollisuus taata se. Ja jäin miettimään tuota loppuosaa, kun puhutaan, että valtioilla on velvollisuus taata turvallisuus, taata tasa-arvo. Ja mietin, että valtiohan itse asiassa ollaan me kaikki. Eli tämä on meidän kaikkien yhteinen velvollisuus. Ja siihen työhön saatiin tänään mun mielestä hyviä eväitä. Kiitos mun puolesta kaikille puhujille ja kuulijoille.